Hiivi, hampaidon läskön maistamassa Rainbowin riisikakka, Sourceream et Union. Hapanskerman ja spulinmakuinen riisikakka. Sieltä nyt auki pakettia ja... No ensimmäinen murentu. No, ei se mitään. Aika tämmönen pahvimainen ja tuoksukaan ei mikään erikoinen ole. No, kokeillaanpa maistaa. Makuukin on. Vähän pahvimainen. Kovaakin. Ehkä tuota juhtajuus. Tuo hapaskermas ja spuli. Sen maku tulee. Ei tämä kyllä hirviä hääviä oo. Ehkä sitä pystyy syödä, jos pistää tuommoisen määrän kaikkia leikkeleitä ja muita tuon päälle. Maksamakkaraa ja kinkua ja kaikkia oikeasti herkullista. No, annetaan 1,5/5. Mutta jotta ruoka ei olisi hiljaa terveellistä, niin otetaan sunnin orangin sream sota. Oi, tiipäsi, höpö. Olipa tuossakin taas skermainen maku. Noin, olkahan kunnolla. Se on moro.